Joo, tervetuloa kaikki kuulijat siellä lankojen päässä tähän Intotalon webinaariin. Aiheena tänään meillä on Lean, mitä jokaisen yritysjohtajan tulisi tietää Leanista. Tervetuloa. Ja tosiaan meillä on täällä käytössä chatti, johon saatte sitten matkan varrella laittaa kysymyksiä tai kommentteja. Otetaan niitä tässä sitten matkan varrella mukaan keskusteluun. Kannattaa se etsiä tuolta ylä- tai alapannerista, löytyy chatti-ikoni. Ja minä olen Ulla Blomberg, Intotalon sisällöntuottaja. Ja tässä nyt sitten meidän varsinaisen asiantuntijan valmentaja Tuomas Mikkosen kanssa keskustelemassa päivän aiheesta, mutta Tuomas, esittele itsesi. Jees, eli Tuomas Mikkonen, alunperin Kajaanista kotoisin ja Tampereella kauppatieteitä opiskellut. Viimeiset 7 vuotta on mennyt vahvasti tuolla yrityskehittämisen parissa, ja tuo Lean tämmöinen ajattelu ja toiminta on siellä vahvasti oman toimintani ytimessä, että siellä päästään. Sen avulla se on ollut hyvä työkalupakki, mitä olen voinut käyttää tässä monia yrityksiä, aina tuolta kansainvälisistä isoista lääkeyhtiöistä ja konsulttitaloista lähtien tuommoisiin ihan yhden miehen mikroyrityksiin. Että viimeksi eilen oli yhden miehen mikroyritys, jossa vähän katsottiin, että miten keittiötä tehdään nopeammin. Yes, mahtavaa. Tosi hieno saada Tuomas tänne meille asiantuntijaksi kertomaan nyt sitten, että mitä tämä Lean oikein on ja miten sitä yrityksessä kannattaisi hyödyntää. Mutta tosiaan, Lean on meillä teemana, aiheena, ja oikeastaan voitaisiin nyt tähän ihan alkuverryttelyksi ottaa tuonne chattiin pieni kysely teiltä, kuulijat siellä, että mitenkäs tuttu tämä Lean-teema teille oikein on. Eli chattiin kirjoita sinne asteikolla 1-4, miten tuttu on Lean sinulle. Siellä on vaihtoehtoina 1, mikä kuka, en tiedä oikein mitään. 2, tiedän teoriaa ja on kuullut kylillä puhuttavan. 3, on käynyt kursseja ja testailuaiheen parissa. Ja 4, sitten todellinen asiantuntija, syön, elän ja hengitän Leania. Laittakaahan chattiin sitten teidän tietotasonne. Tämä on minusta erittäin positiivinen, tämä, mitä ihmiset on pistäneet nyt tänne. Että täällä on kakkosta ja kolmosta paljon nyt tullut. Eli on pohjatietoutta ja sitten ihmisillä on ollut testejä ja kans. Ja täällä on 3-4, että tavallaan alkaa olla jo niin kuin ihan käytännön taitajia tähän hommaan, niin mä jotenkin tykkään siitä, että niin kuin alkaa selkeästikin osallistujilla on jo jonkinnäköistä käsitystä aiheesta, että suurimmalla osalla, että tosi tosi ykkönen vaan tulla, että joo, että sinällään erinomaista, että on vähän pohjatietoa jo aiheesta. Kyllä, mahtavaa, että on jo hieman haisua siitä, että mistä puhutaan. Chatista semmoinen kommentti ja huomio, että jos laitatte sinne kysymyksiä tai kommentteja, niin kannattaa vaihtaa siihen to-kohtaan, eli tavallaan sitten vastaanottoja kohtaan, semmoinen vaihtoehto kuin panelists and attendees, niin silloin se näkyy sekä minulle ja Tuomakselle se sun kysymys, että myöskin sitten näille muille osallistujille, jotka chattia siellä ehkä myöskin seuraa. Hienoa. Mutta lähdetään näillä eteenpäin, ja nyt oikeastaan Tuomakselle ihan ensimmäinen kysymys tässä mikä minä voidaan lähteä liikenteeseen, niin mitä se, jos täällä nyt oli semmoisia, jotka ei ole Leanista hirveästi vielä kuullut, niin miten sä kiteyttäisit, mikä tämä Lean oikein on? Jees, eli tämä on hieno kysymys. Mä itsekään kysyn tätä osallistujilta sen jälkeen, kun ollaan käyty joku päivä läpi, että mitä jäi ihmisille mieleen. Ja, mitä mä oon itse yrittänyt kiteyttää tätä, että kun tämä on tämmöinen johtamisfilosofia ja työkalupakki, mitä on vuosikymmeniä kehitetty, ensiksi tuolla teollisuuden parissa, ja sitten se on tuotu sieltä enemmän tieto- ja palvelutyön pariin,
eli ei ole mikään hirveän uusi juttu kyseessä. Ja tämmöinen niin kuin, johtamismalli, millä pyritään täydelliseen asiakasarvon luomiseen minimoimalla hukkaa ja parantamalla niitä prosesseja siellä arjessa. Ja se, miten tämä tehdään, mitä Lean yleensä antaa tähän, on tämmöistä niin kuin jatkuvuutta, että se ei ole vain semmoinen kehityspäivät kerran puolessa vuodessa ja siellä, kun sehän niin kuin ei ole arjessa ollenkaan kiinni semmoinen, vaan enemmän se, että arkeen osaksi sitä työtä leivotaan sisään semmoinen kehitysmentaliteetti organisaation jokaiselle asteelle, sieltä niin kuin siivoojasta sinne toimitusjohtajaan, että se, kun se henkilö, jolla on kädet savessa, niin sillä on aina paras tuntemus siitä, että mikä toimii ja mikä ei toimi, niin että he pääsevät myös mukaan kehittämään niitä, sitä yrityksen toimintaa, työkaluja, prosesseja, kaikkea, mikä koskettaa heitä ja niin kuin heidän asiakkaitaan. Ja tämmöinen jatkuvan kehittämisen filosofia ja työkalupakki, sitä Lean on. Yes. No mites, onko tämä sitten niin kuin tavallaan jotenkin alariippuvainen, että onko tämä semmoinen, että tätä kannattaa hyödyntää vai ainoastaan tämmöisessä jossakin tuottavassa teollisuuden aloilla vai miten tätä voi niin kuin hyödyntää? No yllättävän vähän, että kun itsellä on ollut, kun en ole itse minkään alan asiantuntija, vaan olen enemmän tämmöinen metodinen osaaja ja esimerkiksi on mulla nyt ollut tuottavan työn asiakkaita ja jopa niin kuin keittiöitä tuottavia asiakkaita, mutta kun eilen käytiin sitä prosessia läpi siellä, niin en mä nyt voi sanoa, että jos mä oon pari päivää viettänyt siihen keittiö niin kuin tuotannon maailmassa, että mä jotenkin alatuntija olisi, mutta niin kuin todella tehokkaasti me päästiin niin kuin koko päivä työstämään sitä, että kun mietitään, että ihan sama, että tuotat sä niin kuin, terveyttä potilaille vai softaa jonnekin asiakkaille vai sitten niin kuin jotain pyöriä, niin yrityshän on aina niin kuin joukko ihmisiä, jotka on kerääntyneet tuottamaan jotain arvoa joillekin asiakkaille ja tämä tapahtuu jonkun prosessien ja arvoketjujen kautta. Niin nämä peruspalikat on jokaisella yrityksellä ihan sama, mitä te tuotatte tai miten te tuotatte sitä, niin siksi sanoisin, että ei hirveän alariippuvaista. Kyllä, eli pystyy ihan tämmöisessä asiantuntijatyössäkin, toimistotyössä hyödyntämään tätä. Ei ole ainoastaan se hoitotehtaiden juttu. Varsinkin toi IT-alahan on niin kuin erittäin innokkaasti ottanut liiniä ja muokannut sitä omiin tarpeisiin, että sieltähän ne agilet ja scrummit ja muut on niin kuin tulleet. Kyllä. Juuri näin. No minkälaisia tavallaan ne on ne ongelmat, mitä tällä kannattaisi lähteä ratkaisemaan tai haasteet? Mistä mä tietäisin, että mulle olisi hyötyä liinistä? Niitä lähtökohtia on varmaan kaksi, mitä mä yleensä näen niin asiakkailla. Ensimmäinen on se positiivinen lähtökohta, että sinällään kaikki toimii, ei ole mikään silleen kattotulessa tyylinen juttu, vaan enemmän on silleen, että halutaan nostaa sitä tasoa, pysyä niin kuin kilpailu edellä, olla edelläkävijöitä, halutaan sitouttaa henkilöstöä vahvemmin niin kuin mukaan tähän, ja niin kuin, että saadaan niin kuin leveämmät hartiat siihen kehittämistyöhön, että ei ole mikään joku toimitusjohtaja tai yrittäjä tai joku esimies siellä, joka yrittää viedä jotain kehityshaastetta ja sitten eteenpäin ja sitten toteaa, että eihän täällä niin. Eihän näe ihmiset yhtään mukana, että jotenkin tämä muutosvastarinta on hirveästi. No totta kai, että sitä on hirveästi, jos se niin kuin ei liity mitenkään siihen päivittäiseen työhön ja ne ei ollut mukana niissä keskusteluissa. että jos se on täysin irrallista, niin totta kai, että ihmiset vastustaa semmoista. Miksi ei vastustaisi? Se on se positiivinen kehityshaaste. Eli halutaan niin kuin, halutaan olla niin kuin semmoinen kehittyvä organisaatio, että ei jäädä laakereille lepäämään ja viedä hommia eteenpäin. Mutta sitten on se myös se negatiivinen niin kuin tilanne, että porukka on burnoutissa, ei jaksa enää. Päivittäinen rakenne murskaa siellä tekijänä.
Ihan sama, miten paljon yrität, esimerkiksi jossakin sote-alalla näkee tätä, että ihan sama, miten hyvä tekijä olet, niin sä et pysty pärjäämään siinä. On semmoinen niin kuin liian raskas arki, siilot ei puhu toisilleen, toiminta on täysin muuttunut semmoiseksi kuppikuntaiseksi, kaikki osa optimoi omaa juttuaan. Ja sitten siitä lähdetään katsomaan, että okei, miten me saataisiin tämä kokonaisuus, että porukka pystyisi puhaltamaan yhteen hiileen tässä kokonaisuudessa, tehdään se näkyväksi siinä ja luodaan näin, että jos porukka osaa optimoi niitä omia, että vaikka myynti ja tuotanto osaa optimoi molemmat omia juttujaan, niin sitten kun tuodaan ne ongelmat siinä oikeasti näkyväksi, että mitä sitten tapahtuu, niin kyllä ne yleensä kaikki sitten, kun ne tajuaa, että se yhteistyö voisi olla tässäkin kohdassa hyödyllistä. Niin. Mutta joo, tämmöinen, tämä negatiivinen on sinällään tietyllä tavalla helpompi, koska se ongelmat on ainakin selkeitä, että mitä lähdetään kehittämään. Se positiivinen on taas sitten, että siinä on vapaampi maailma ja sitten lähdetään tämmöisten tiettyjen haastetasojen kautta nostamaan sitä tekemisen meininkiä. Kyllä. No sitten, onko Liinissä jotain semmoisia perusperiaatteita tai mihin tämä homma niinku perustuu? Joo, no tämä on ainakin kaikille, jotka pisti kakkosen, kolmosen tai nelosen, niin toivottavasti olisi nämä jollakin tasolla teille tuttuja. Mä aina itsekin saatan, aina kun mä lähden liian työkalu edellä ratkaisemaan jotain ongelmaa, että nyt ihan sama mikä ongelma, nyt se tällä työkalulla pitäisi ratketa, ja sitten mun pitää välillä itsekin vähän mennä taaksepäin, että hei, no niin, Tuomas, mitä se oltiinkaan tekemässä, että mikä se asiakkaan arvo tässä nyt todellisuudessa oli, niin mä aina palaan itsekin näihin viiteen periaatteeseen, että mitä oltiin tekemässä, että jos ei tarvitse niin kuin minusta Liinistä tietää kaiken näköisiä kanban-tauluja ja Kaizen tapahtumia ja 5S-toteutusmalleja ja niitä työkaluja löytyy ja niitä on kaikkea. Niin minusta nämä, että jos muistaa nämä 5 perusperiaatetta, niin näillä päästään jo todella pitkälle. Eli just toi, että aina pysäytään katsomaan, että mitä oltiin todellisuudessa tekemässä, että mitä se asiakas haluaa. Ja sitten kun katsotaan sitä työtä, ja yritetään katsoa, että miten tämä linkittyy siihen asiakkaan arvontuotantoon. Niin se, että tämä pitää ymmärtää siellä tai siellä tekijätasolla, että miten se sun Ulla Blomberin työ, miten sun työ palvelee sitten Intotalon eri asiakkaita, miten sä oot tässä kokonaisuudessa mukana. Ja sitten se firman tasolla, että kun se firmahan on se loppujen lopuksi, joka mahdollistaa se arvontuotannon. Se on semmoinen arvontuotantokone. Ja jos se kone toimii hyvin, niin se tuottaa jatkuvasti arvoa. Ja sitten kun katsotaan sinne, nostetaan sitä konepeltiä ja katsotaan, että no okei, miten se virranvälitys siellä toimii. Mitkä on ne valssin askeleet, että kun sieltä tulee joku kaveri, jolla on nälkä, ja se haluaa, että sen jälkeen, että hänellä ei olisi nälkä, niin mitä siellä tapahtuu? Eka tuleeko joku tarjoilija siihen ja sitten tilaukset keittiöön, siellä laskutukset, miten se kaikki menee ja kuinka hyvin, että jos katsotaan vaikka 100 asiakasta, jotka kävelee vaikka siihen ravintolaan, niin meneekö se 100 kertaa 100 oikein vai meneekö se 60 kertaa 100 oikein, sitten 40 kertaa jotain ihme reklamaatioita ja kaikkea hässäkkää siellä. Eikä halutaan katsoa, että mitkä ne on ne keskeisimmät arvontuotannon arvoketjut siellä. Niin sitten lähdetään katsomaan, että okei, no nyt me tiedetään, että miten sen pitäisi mennä. Niin lähdetään katsomaan, että mihin se töppää. Mihin se homma töppää täällä meillä. Että onko meillä jotain siilojen rajoja, missä tieto ei kulje. Että sinällään täällä tiimin sisällä toimitaan hirveän tehokkaasti. Mutta sitten kun se laitetaan sille seuraavalle porukalle, niin siellä taas siinä on semmoinen iso kuilu. Voi olla monta päivää tai viikkoa odotusta ja eihän se tietenkään hyvältä asiakkaalle näytä. Eli lähdetään katsoa, että missä ne teidän pullonkaalat on ja virtauksen tämmöiset stopparit. Sitten lähdetään katsoa, että onko tämä meidän toiminta imuohjautunutta, eli tarkoittaa sitä, että sitten kun se tarve on todellinen ja sille alkaa olla akuutti, niin me otetaan se sitten
työn alle ja keskitytään sen valmiiksi saattamiseen ja sitten eteenpäin, vai ollaanko me silleen, että meillä on enemmän työntöohjautuneet, että työtä saattaa tulla mistä tahansa tuutista ja sitten on hirveän vaikeaa tietää, että mikä on tärkeää just tällä hetkellä. Elikkä, ja silloin saatetaan niin kuin, työn kysyntä saattaa ylittää sen kapasiteetin, joka on niin kuin todella yleinen tilanne. Ja silloin me keskitytään enemmän aloittamiseen kuin loppuun saattamiseen, joka on taas tämmöistä tehotonta touhuamista. Eli silloin ihmiset on hirveän kiireisiä, mutta ei ne saa mitään aikaa. Ja vielä viimeinen on toi täydellisyyden periaate. Eli onko teillä, milloin viimeksi teillä kehitettiin jotain? Ketkä siellä kehitti? Onko se niinku tasaisen tappavaan tahtiin toimivaa toimintaa, vai onko teillä jotkut kehityspäivät silloin tällä, jolloin ihmiset hirveästi innostuu ja jes, ja sitten tulee maanantai ja vielä on vähän into ja tiistai, joku saattaa vielä muistaa jotain, ja keskiviikkona se on business as usual, eli ei niinku mitään jää sinne arkeen enää siitä, kun siellä arjessa ei ole mitään semmoista tukea, johtamista, prosesseja, työkaluja, että vietäisi niitä asioita käytäntöön. Niin nämä viisi on semmoista perusperiaatetta, jotka siellä taustalla on. Ja nämä kun muistaa, niin hirveän pitkälle minusta pääsee. Ja vaikka ei tietäisi yhdestäkään työkalusta yhtään mitään. Yes, eli nämä viisi tärkeää asiaa on niin kuin tässä oikein niin kuin pohjakalliona niin sanotusti tässä liinin hyödyntämisessä. Joo, ja hyvä. No, ehkä osallistujille niin muistutuksena tässä kohtaa, että jos tulee jotain kysyttävää aiheesta, niin pistäkää vaan tuonne chattiin, niin mä mielellään tässä samalla vastaillaan teitä kutkuttaviin kysymyksiin. Että vielä on hyvät 13 minuuttia aikaa kysellä. Joo, kannattaa ehdottomasti nyt hyödyntää tuota tilaisuutta kysyä Tuomakselta, jos on joku semmoinen omakohtainen juttu, mitä haluaisi tästä aiheesta tietää. No mutta, miten tämän niin kuin liinin hyödyntäminen, miten sitä voisi lähteä hyödyntämään, mihin sitä voisi hyödyntää, mistä kannattaisi lähteä niin kuin liikkeelle? Joo, no kuten se aikaisemmin sanoin, niin oli nämä positiiviset ja negatiiviset niin kuin lähtökohdat, mutta tehän ei tietenkään päätä, että missä tilassa se teidän organisaatio kullakin hetkellä on. Mutta on semmoisia, eka niin kuin mä yleensä lähden kartoittamaan sen, niin kuin, että mikä se kehittää, niin kuin semmoinen tärkein kehityshaaste sillä hetkellä on siinä organisaatiossa, että kun siellähän voi löytyä niin kuin lukemattomia niin kuin eri asioita, mitä pitää tehdä, mutta sitten pitää muistaa myös, että ei se firma pysty vaan pysähtymään ja kehittämään vaikka viikoksi tai kuukaudeksi jotain asioita, vaan se pitää niin kuin miettiä, että montako prosenttia meidän työajasta me voidaan ylipäätään pistää tämmöiseen niin kuin toiminnan parantamiseen, on se sitten meidän sisäistä kommunikaatiota tai viedään tuotteistusta tai työkaluja tai mitä nyt ikinä eteenpäin, niin mä yleensä niin yrittänyt, että semmoinen 90-10 malli, että 90% olisi sitä päivittäistä työtä, sitä asiakkaiden palvelua, ja 10% olisi sitten tämmöistä kehitystyötä, eli se olisi semmoinen 3-4 tuntia viikossa, jossa kuitenkin saa ehtiä edistämään asioita. Niin se, että niin kuin eri lähtökohtia, mitä mä oon niin kuin käyttänyt asiakkaiden kanssa, niin yksi on, mä voisin itse jakaa tuossa samalla pari työkalua näytän, vähän niin kuin tämmöisiä käytännön asioita, että millä voi lähteä liikkeelle. Niin yksi semmoinen hyvä, että mikä on tärkeintä saada kuntoon nyt, ja mikä olisi semmoista, no olisi kivaa, jos tämä olisi kunnossa, mutta kyllä me nyt selvitään muutenkin, niin ollaan käyty nämä liinin klassiset, onko se joillekin 7, joillekin 8 hukkaa, niin että ollaan käyty niitä läpi vähän henkilöstön kanssa ja mietitty sitten sen isolla porukalla, että mitkä on meillä semmoisia käytännön hukkia, mitkä sitten syö sitä työtehoa ja sitä iloa meidän arjesta poissa.
Ja sitten kaikki on päässeet kirjoittamaan niitä hukkia. Aina miettii 1, 2, 3 hukkaa per tuommoinen yksi kategoria, vaikka että missä meillä on odotteluhukkaa. Ja mietitään, että ollaanko me tehdasympäristössä vai tuolla esim. Toimistoympäristössä, koska silloin ne odotteluhukat on aika erinäköisiä. Ja sitten niin kun porukka kirjoittaa niin kun vaikka postit lapuille tai jos ollaan digitaalisesti, niin kerätään johonkin ne kaikki eri odotteluhukat. Ja sitten me niin kun teemoitellaan ne tämmöiseksi, että jos vaikka 10 ihmistä on pistäneet 15, että meidän kokouskäytänteet, että siellä on ihan hirveästi odottelua. Ja okei, otetaan siitä sitten ne kokouskäytänteet, että niin kun se on selkeästi semmoinen niin meidän päivittäinen aikasyöppö. Ja sitten sieltä löydetään ne semmoinen niin kun hyvä kattaus eri ongelmia, mitä me voidaan lähteä taklaamaan. Ja, niin kun, ja siinä saadaan semmoinen aika demokraattinen lähestyminen, että saadaan koko firman, no ei nyt koko välttämättä, että jos teitä on satoja henkilöitä, niin ei välttämättä ihan koko firman, mutta vaikka se osaston ääni kuuluvii. Ja sillä tavalla niin kun pystytään löytämään, että mikä on tärkeää meille ja mikä olisi tärkeää pistää kuntoon. No toinen on sitten lähestymistapa on tämä, että eikä, niin kuin tehdään tämmöinen kartoitus, että mitä arvoketjuja, niin kuin tämmöisiä ydinprosesseja meillä on. Porukka kirjoittaa ranskalaisia viivoja tai jos välillä joku johtajan kanssa ollaan käyty tätä läpi. Yleensä se parempi tulos tulee, jos otetaan niin kuin laajempi porukka. Silloin ei tarvitse niin kuin myöhemmin myydä sitä ideaa niille henkilöstölle, vaan ne on jo olleet mukana niissä keskusteluissa ja harva on oma ideansa vastaan. Niin lähdetään katsomaan ne keskeiset arvoketjut sieltä. Eli arvoketjut on sellaisia ylätason kokonaisuuksia, mikä lähtee asiakkaalta ja palaa asiakkaalle. Sitten prosessit on niitä siellä alla olevia tämmöisiä askeleja, mitä voidaan seurata. Niin otetaan sieltä yleensä niin kuin yksi tämmöinen 1-2 arvoketjua tai prosessia käsittelyyn. Läpivalaistaan ne ja laitetaan ne kuntoon. Eli sama homma, että elefanttia syödään pala kerrallaan, niin siellä on jo joitakin asioita, jotka on paljon tärkeämpiä kuin toiset. Ja tännekään voidaan rakentaa kaikkia mittareita, ja, että saadaan sitten tämmöistä todellista dataa siitä, että miten se menee. Ja sitten kun yksi asia, millä on voitu lähteä liikkeelle, on tämmöinen niin kuin työn läpinäkyväksi tekeminen, eli tämmöinen visuaalinen johtaminen, kanban-taulut, tämän tyyliset. Eli tuodaan se niin kuin työ näkyville, että saadaan niin kuin hyvä tuntuma siitä, että mitä kaikkea täällä meillä on menossa ja kuinka iso se meidän työtaakka on. Niin päästään niin kuin sitä kautta, kuten se tehdään visuaaliseksi, niin se yleensä tulee paljon hallittavammaksi se työ. Niin nämä on tämmöisiä niin kuin, lähestymistapoja ollut, mitkä on toimineet aika monessa yrityksessä. Yes, eli monella tapaa pystyy lähtemään tätä ikään kuin, niin kuin rakentamaan. Jos joku kuulija siellä on jo jollain tavalla hyödyntänyt tätä liiniä tai jotain työstänyt, niin olisi hirveän mielenkiintoista kuulla. Chatin kautta esimerkiksi voisi laittaa sinne teidän kokemuksia, jos haluatte jakaa, miten olette onnistuneet. Kaikki kolmoset ja neloset, mitkä pistetään, että on näitä käytännön testejä itsellä ollut, niin millä te olette lähteneet liikkeelle ja minkälaisia tuloksia sieltä on tullut? Kyllä, tämä olisi mielenkiintoista kuulla. Mitä sitten, Tuomas, olet tosi monen yrityksen kanssa tätä työstänyt, niin onko sulla antaa jotain esimerkkejä sieltä, että minkälaisia tuloksia on saatu tai ylipäätänsä, että mitkä olisivat semmoisia hyviä keinoja sitten ottaa tätä siellä arjessa käytäntöön, mitkä olisivat ne ensimmäiset askeleet? No tuossa on kaksi kysymystä, niin otetaan se ensimmäinen, minkälaisia tuloksia sieltä on tullut. Eli se aina riippuu, että kuinka pitkä projekti, tai niin kuin kuinka pitkään olen ollut mukana, että mihin asti olen pystynyt seuraamaan sitä, mutta nyt on ollut semmoinen hyvä keissi, joka on ihan julkinen referenssi, semmoinen kuin VTS-kodit tuossa Tampereella. Eli niillä on semmoinen, onkohan niillä joku 80 henkeä siellä töissä ja 7% tamperelaista asuu heidän taloissaan. Eli onkohan niillä joku 10 000 asuntoa tai jotain, niin se on aika paljon.
Ja sitten, eli siellä ollaan katsottu niin kuin monia eri kokonaisuuksia, mutta niin kuin yksi, mistä lähdettiin liikkeelle, oli, kun niin kuin katsottiin, että sitten kun asukas muuttaa pois, niin mitä sitten tapahtuu? Ja näin vanhan vuokralaisen silmin, niin sehän on yksinkertaista, eli mä siivoon sen kämpän ja palautan avaimen. Param, ching, homma toimii. Ei siinä tarvitse muuta. Mutta sitten kun mennään sinne organisaation puolelle, niin siellä on totta kai aika paljon enemmän niin kuin asioita, mitä pitää tapahtua. Sitten me katsottiin, niin kuin, että mikä on semmoinen asiakasarvoa luova juttu tässä, niin tullut, että no, se vakuusvuokran palautuminen asiakkaalle. Että siellä monet on semmoisia vähän niin kuin köyhempiä ihmisiä siellä, jotka asuu heidän asunnoissaan, niin heille on tosi tärkeää, että milloin se vakuusvuokra palautuu. Ja sitten todettiin, että se on 28 päivää tällä hetkellä. Saatiin niin kuin sieltä ERPistä semmoinen tieto. Ja sitten niin kuin, että se oli yksi, mitä haluttiin mitata. Ja toinen oli sitten semmoinen niin kuin pistekohtainen, että oli se vakuuskäsittelijä, joka oli selkeästi semmoinen solmukohta, niin kuin tärkeä kohta. Meinas alkaa, että niinku eka liinata hänen työtään pelkästään, mutta me sitten todettiin, että ei tässä ei mitään järkeä, että niinku, ei me nyt aleta joku yhden ihmisen työtä kyyläämään, että ei se kerro meille tästä koko arvovirrasta yhtään mitään. Niin sitten niinku katsottiin, että 23% hänen pöydälle tulevista työtehtävistä oli virheellisiä, puutteellisia. Eli sieltä puuttuu, kun hänen piti joku vakuus käsitellä, niin joku nimi tai tilinumero tai summa tai perustelu tai mitä ikinä puuttukaan. Joten hän joutui palaamaan takaisin siinä ketjussa ylävirtaan ja selvittämään näitä asioita. No sitten meillä oli tämä meidän projekti ja siinä saatiin tiputettua noin viikolla sitä vakuuskäsittelyn läpimenoaikaa ja sitten niin tehtiin jo tiekartta heille eteenpäin. Ja tämä tehtiin, olikohan se vuosi sitten keväällä. Ja sitten niin siinä puoli vuotta myöhemmin, kun meillä on jatkunut eri projekti, niin pääsin kysymään siltä, kun se oli eri projektissa mukana tämä vakuuskäsittely, että hei, mikä on nyt tilanne? Että miten menee? Niin sanoi, että no nyt on läpimeno aika 14 päivää, eli se noin puolittu. Ja sitten se 23%, mikä oli se virhe prosentti, niin nyt se on 2%. Eli ihan niin kuin tämmöistä niin kuin erittäin konkreettista, selkeää, mitattavaa hyötyä siitä tuli. Ja sitten no, aina niin kuin se, että pitää katsoa aina, niin kuin, että jos meillä on pidempi projekti, niin pystytään rakentamaan ne mittarit sinne mukaan. Mutta jos meillä on joku lyhempi projekti, niin sitten on vaikeampi. Ja varsinkin, jos pohjadataa ei ole ollenkaan, niin se ensimmäinen hommahan on, että me lähdetään hakemaan sitä, että mitä me edes mitataan. Koska eihän me voida sanoa, että joku parani vaikka 50% tai 30%, jos niin kuin pohjadata ei ole ollenkaan. Kyllä. Ja otan se toinen oli sitten niin kuin kysymys, taisi olla jotenkin, että mitkä olisi ekat ensimmäiset askeleet. Joo, kyllä. Meillä on tässä vielä pari minuuttia peliaikaa, niin mitäs kättä pidempään me voitaisiin antaa meidän kuulijoille nyt sitten, miten voisi lähteä tämän asian kanssa liikkeelle? Ehdottomasti niin jotain kättä pitempää on, niin meillä on tässä nyt menossa yhdellä porukalla tämmöinen kasvun kiihdytyskaista ketterästä kehittämisestä, eli tämmöisiä 2 tunnin sessioita, missä pääsee niin kuin työstämään niitä tätä hommaa eteenpäin minun valmennuksessa. Ja ainakin ne ensimmäisellä porukalla niin on ollut aika konkreettista tämä eteneminen, että niin miksei seuraavallakin porukalla olisi, että se, että saadaan näitä hommia käytäntöön, niin puhe on puhetta, mutta teot on tekoja, niin että jos, kyllähän nämä webinaarit varmasti ihan mielenkiintoisia on, mutta ja voi, että jos tästä saa sen inspiraation lähteä tekemään jotain, niin sitten tästä on hyötyä, mutta jos vaan ollaan täällä ja kuunnellaan, niin ei se välttämättä se arki sillä parane. Niin yksi on tuommoinen, että tuu tuohon ketterän kehittämisen pienryhmään, tuossa kesäkuussa aloitellaan ja sitten tuohon syksyllä pääsee. Ja aika kevyesti mennään, että niinku kerran kuussa otetaan parin tunnin sessio, niin saadaan sitten jotain aina eteenpäin siinä. Niin se on ainakin semmoinen kevyt tapa lähteä edistämään tätä oman yrityksen liinaamista.
Kyllä, ehdottomasti, jos nyt tämä aihe kiinnostaa enemmän ja tämmöisellä hyvin, hyvin kevyellä ja kustannustehokkaalla tavalla Tuomaksen kanssa haluaisi lähteä viemään sinne, just sinne sun yritykseen näitä asioita, viemään tätä kehitystä, ketterää kehittämistä eteenpäin, niin ehdottomasti kannattaa tähän tilaisuuteen tarttua. Tuolla meidän nettisivuilla löytyy asiasta lisää tietoa. Kannattaa käydä sinne kurkkaamassa. Voin itse asiassa laittaa tuohon chattiinkin tuon linkin, jos haluatte käydä sieltä heti vähän katsomassa, että mistä on kyse. Joo, mutta me aletaan olla varmaan pykälässä tässä. Onko vielä jotain nopeita kysymyksiä meidän osallistujille? Nyt vielä ehtii. Tässä tosiaan nopeasti tämä puoli tuntia vierähtää, mutta vielä meillä on tässä Tuomaksen kanssa mahdollisuus vastailla, jos jotain mielessä on, niin chatti on avoinna. Mutta kiitoksia joka tapauksessa kaikille kuulijoille tästä hetkestä. Toivottavasti avasi hieman sitä, mitä yritysjohtajan nimenomaan on tärkeää liinistä tietää. Nämä on semmoisia asioita, mitkä kuitenkin on aika perustavanlaatuisia juttuja siellä, miten se homma yrityksessä pyörii vai mitä. Artikkelivinkkejä, best bang for the buck lukemista. No, ei nyt ole joku artikkeli urlia tässä ihan suoraan ole, mutta niin kaksi parasta peruskirjaa totta kai, että on se Sari Torkkolan Lean tietotyöjohtamisessa ja This is Lean, se ruotsalaispoikien kirja. Mutta sitten kans on näitä, ehkä yksi semmoinen, onkohan mulla se tossa noin, niin yksi semmoinen käytännönläheisempi kirja niin on Beyond Heroes, Kim Barnes. Tämä on enemmän tuonne sairaalamaailmaan, mutta minusta hyödynnettävissä erittäin pienillä muutoksilla niin kuin melkein mihin tahansa. Että Beyond Heroes. Mä voin kirjoittaa se vielä tuohon. Niin. Joo, ja voidaan laittaa vaikka, kun tästähän tulee tallennetteille kaikille sitten sähköpostiin, laittaa vaikka vinkkauksena nämä Tuomaksen lukemisvinkit myöskin siihen sähköpostiin, niin saatte sitten ylös nämä kirjat, mitä kannattaa lähteä tutustumaan. Ja tietenkin tuolla connection.fi, niin siellä on semmoinen blogi, missä voi lukea kans näitä liinistä monennäköisiä juttuja, niin eli oma blogini, sieltä voi lueskella näitä asioita, mutta kello alkaa olla jo useita minuutteja yli, niin eikö me päästetä niin ihmiset. Kyllä. Ihmiset tehdään näin. Kiitoksia kaikille kuulijoille tästä mukavasta yhteisestä hetkestä. Ja tosiaan, jos Lean enemmän kiinnostaa, niin www.intotalo.com, sieltä löytyy meiltä nämä valmennukset ja myöskin itse asiassa Lean-opas myöskin Intotalon sivuilta löytyy, missä tätä 8 hukkaa käsitellään. Joo, Lulla voisi senkin linkin tuohon ehkä vielä iskeä ennen kuin lopetetaan. Joo, mä laitan sen. Perus Lean-opashan se on oikein hyvä semmoinen. No niin, kyllä, hei, laitan nämä kaikki linkit, mitä tässä nyt on esitelty, niin vielä tosiaan sinne jälkiviestiin, missä saatte myöskin tallenteen itsellenne, jos haluatte vielä kertaalleen katsella ja kuunnella. Ja minun puolestani kiitokset ja erinomaista päivän jatkoa. Kiitoksia. Samoin täältä. Ei muuta kuin tsemppiä päivään. Moikka, moi.